Hyvää huomenta! Startataan taas kesälomien jälkeen melkein minuutissa sarja. Näillä videoilla mä käyn läpi pörssin, talouden ja aamukatsauksen relevantimpia pointteja ja uutisia läpi. Tosiaan näillä videoilla pyritään käymään kaikki läpi melkein minuutissa. Lähtökohtaisesti mä pyrin tekemään nämä videot maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin. Ja jos tulee relevantteja uutisia muina päivinä eli tiistaina ja torstaina, niin silloin tämmöistä videota on lupa odottaa myös. Sitten asiaan. Kesän ilakoimisen jälkeen pörssillä on vaihteeksi. Taulut punaisella, nimittäin kauppasota, lepokauden jälkeen on taas leimahtanut intensiivisempää vaihteessa, Nimittäin Trump uhkasi viime viikon yhden päivän neuvotteluiden jälkeen, joka karjuutui käytännössä, niin Kiina on uusilla tulleilla. Kiina vuorosta voi olla, että Kiinalle ei niinku suoria vastauksia tässä vaiheessa ole, mutta sen sijaan se on antanut valuuttansa arvon laskea ja se on herättänyt kansainvälisesti sijoittaisi huolia uudesta valuuttasodasta. valuutta valuuttasota tarkoittaa sitä, että annetaan sen oma valuuta arvon laskea suhteessa muihin. Se vuorostaan tukee esim. omaa vientiteollisuutta, jonka hintakilpailukyky paranee huomattavasti. Eli tämä on Kiinalle yksi keino tukea omaa taloutta. Käytännössä tämä ilmiö ei ole mikään uusi, mutta sen leimahtaminen uudelleen on totta kai kokonaisuudelle negatiivista. Kuten usein näillä videolla todennut, niin sijoittajan kannattaa asennoitua kauppasotaan pitkänä maratonina eikä semmoista nopeasti ohi menevää ilmiönä. Vaikka saataiskin jossain vaiheessa sopua, vaikka se nyt näyttääkin epätodennäköiseltä, niin todennäköisesti ne on aina hyvin väliaikaisesti, Isoskuvassa isossa kuvassa supervalta USA, supervalta Kiina, kaksi supervaltaa kohtaa yrittää ehtiä itselleen sitä paikkaa tässä tosi ahtaaksi käyvässä globaalissa maailmassa, sitä hankausta tulee kestämään pitkään. Mielenkiintoisinta tässä sen sijaan on, minkälaisen kielen ja minkälaisia diplomatiakanavia nämä kaksi supervaltaa muodostaa, koska se määrittää tosi paljon sitä, miten globaalit suhteet hoidetaan maailman taloudessa ja politiikassa seuraavat vuosikymmenet. Eli sijoittaa huomio siinä, että varoitetaan maratonmatsin. Ikävä kyllä uusi realiteetti on, että globalisaatio ottaa hieman takapakkia, protektionismi nousee ja valuuttasoda uhkaa aina alati siellä kulman takana ja auta kun sopeutua näihin realiteetteihin. Toinen pääteema nyt kesällä on ollut maailmantalouden hidastuminen ja keskuspankkien vastaus siihen, pelastaako keskuspankit aina päivä vai ei. Tietysti keskuspankkien työkalupakit alkaa näyttää jo hieman tyhjiltä. He itse tietysti aina sanoo, että heillä on vaikka mitä vaihtoehtoja jäljellä, mutta se on heidän työ ja heille maksetaan siitä jonkinnäköistä kuukausipalkkaakin. Sijoittajat ovat olleet ehkä hieman skeptisempiä, koska narulla on oikeasti tosi vaikea työntää. Tämä ilmiö näkyy myös Helsingin pörssissä voimakkaasti, missä nimenomaan syklisiä yhtiöitä, jotka on makrotalouden heilahtelu tosi alttiita, kuten esimerkiksi konepajat tai sitten outokummun kaltaiset hulivilit, niin niiden osakekursseja on painettu tosi voimakkaasti alas viimeisen 12 kuukauden aikana. Sen sijaan defensiiviset yhtiöt, kuten operaattorit, niin ne ovat vaan kelvanneet kellutella siellä osinkotuottojensa päällä oikein mukavasti. Sijoittajat ei silkeästi ole kovin vielä pitämään pitkään salkussaan tuommoisia syklisyhtiöitä, vaikka tietysti heti jos tämä tilanne helpottuisi, niin sittenhän siellä voisi ollakin voimakasta nousuvaraa. Taloutta katsoen, jos katsoo vaikka ostopäällikköindeksejä, koska ne kertoo ehkä reaaliaikaisemmin, missä taloudessa mennään. Eli kysytään yksisesti päälliköiltä, että käytännössä vähän karrikoiden mikä fiilis, jos saa yli 50 lukema, niin se on niin hyvä kasvaa ja alle 50 on huono, se silloin surkastuu. Isoimmissa talouksissa teollisuudessa on selkeästi siis huono fiilis tällä ja kansankielisesti ilmastuna, mutta palvelut, jotka itse asiassa on kehittyneissä talouksissa isoin lohko koko sitä taloutta, niin edelleen hyvinkin virheellä vihreällä anteeksi lukemat yli 50, eli ei niin paljon pahaa, ettei vähän hyvääkin. Jotain lisäajatuksia tähän markkinatilanteeseen. Perjantaina ilmestyi mallisalkku katsaus, missä Sauli ja Juha kävi mallisalkun käänteitä läpi ja he totesivat, että vaikka mallisalkus on 2% prosenttia käteistä, niin ei silti vielä houkuta iskeä sitä käteistä tuonne pörssin syklisiin yhtiöihin, vaikka totta kai nyt koko ajan Tästä voitte ottaa omaan sijoitustoimintaan jotain osvittaa, että pitääkö vielä ruutia kuivana vai ei. Hyvä, tässä tämän videon pääpointit aamukatsauksessa tänään. Verkiksessä käännetään vähennä puolelle. Tuff. Käydä Käydään kanssa videolla läpi lisää, miten on meiltä tämä suositushistoria oikein mennyt. Sen lisäksi DTn tuloskommentti ja päivitys löytyy sieltä. Tällä viikolla tulee lisää paljon tuloksia, paljon tulee tulosvideoita, pysykää ehdottomasti kanavalla ja lukekaa aamukatsaukset tuloskommentit. Kaikille oikein hyvää tuloskauden jatkoa tässä vaiheessa.